Joo. Kolmososa tärskähtää nyt sitten tässä vaiheessa ja tähän asti ollaan selvitty hengissä melkein. Ja mitäs me nyt tähän ruvetaan sitten seuraavaksi teeskentelemään? Tehdäänpäs nyt semmonen juttu, että tehdään näille seutuville suurin piirtein semmonen mökki. Otetaan tuosta vähän, mistähän kohin minä nyt laittasin. Sanotaan nyt vaikka tällä tuolla rapastaan tuosta vähän niinku tuommoista perusmuotoa. Samalla vähän tuota ylimääräistä muolia tuosta otetaan pois. Tuo ei varmastikaan näy tuossa kameran kuvassa nyt ollenkaan, mutta ei se mitään. Otetaan mitä äsken sotkettiin, tätä hyvin tummoa väriä. Ja otetaan sitä tuohon veitteen. Tuommoinen ihan ohkainen rulla. Ja lähdetään tekemään tuosta noin. Tuosta noin. Ja tuosta pannaan noin ikkäästi. Niin kas kummo, kun siihen rupesi pikkuhiljaa tulemaan tämmönen niinku talon tapainen. Tuosta vetää sitten tuo seinä alas ja tuosta noin. Nyt meillä tässä alkaisi olla pikkuhiljalleen tämmönen mökkendaali. Käsi suottaa olla pikkusen eissä. Eissä niin kuin kamerata ajatellen, mutta sille ei nyt vaan maha mitään tässä vaiheessa. Tuosta noin. Ja siinä meillä on nyt mökki. Mökkönen niin sanotusti. Pannaan vielä vähän pisemmälle tuonne alas noin. No nyt se alkaa olla suurin piirtein. No sittenpä mitä seuraavaksi. Otetaan valakkeita. Valakkeita tähän. Onko siinä joku irtokarva noin. Valakosta otetaan nyt tähän veihteen. Vetäis tämmössä sitä vähän puhtaaksi. Noin. Tämmönen ohut rulla tuossa sisä. Ja nyt kun on talavi, niin talon katollahan monesti on talvi aikaa lunta. Ainakin meillä päin. Ja tuosta voi jämpi sitten vielä tuonne vastapuolen räystäälle vielä tämmönen ihan pikkunen lumikötti. Noin. Noin, ikään nyt siinä alkaa olla jo hiukkasen verran lunta. Tämmöistä tulla pienemmällä särmällä vielä tuohon vähän lisää. Noin. Nyt siinä on vähän niinku lunta. Lunta katolla. Noin. Ja sitten meidän pitää ruveta tekemään siihen nyt niitä
highlightteja ja varjosteluja ja muuta. Ja tässähän meillä oli valmiiksi sotkettuna nyt tämmöistä vähän niin kuin ruskea. Sama millä me varjosteltiin tai niin kuin valosteltiin tätä puurunkoa. Ja voi ihan käyttää vaikka sitä sammoa väriä tuohon talon seinään. Ja ihan höyhenen kevyesti vaan niin tuosta vetää sitä noin. Ja tuo toinen puolihan on sitten totta kai varjon puolella. Ja sitä me pistetään vähän tummentoa. Ei panna ihan niin kirkkaalla värillä sitä. Pannaan vähän tuota pikkusen niinku tummemmalla siihen. Noin. Nythän se alkaa pikkuhiljaa jo näyttää siltä, että siinä olisi tuota muotoja mukaamassa. Laitan tuonnekin vähän paremmin tuota kulmaa näkyviin. Ja nyt sitten pistetään tuota lunta vähän tuohon. Räys täällä noin. Ja tuota sitten, mitä seuraavaksi, niin tämä on pikkusen tuota kulunmuotoista selvemmäksi noin. Ja vetästään siihen, tähän sitä nyt hyvän aika näkyä. Näkyy pihalle tosiaan. Tehdään tuota akkuna siihen. Ja vetästään siihen vähän tuota tummaa päälle. Noin. Ja toisaalta pitääkö tuonne mökkiin pestä sisällekin jotenkin. Tehdään tuota näille seutuville tehdään semmonen oven tapane. Ja pannaan siihenkin tuota tummoa väriä. Otas vielä tumman puolella. No, se on varjon puolella, niin saa olla ihan musta noin. Ja sitten jos tässä nyt ihan hurjaksi heittäytys, niin siihenhän voisi tuohon ikkunaan laittaa vaikka tämmösen ristikon. Noin. Noin ikkästi. Nyt siinä on tuommoinen mökki. Voidaan pikkusen vielä viimeistellä tuota kattoa noin. Se olisi vähän niin kuin siinä. Ja tuota, pitäisiköhän siihen tehdä vielä muuta. Eipä siihen varmaan kovin kummosia. Nyt vaihdetaan sitten suti ja otetaan tämmönen viuhkasuti ja valakkeita pannaan sitten siihen suttiin. Otetaan tuosta kiinni ja tempastetaan valakkeita siihen. Tehdään vähän niinku tämmöstä
lunta. Ja samalla se vähän niinku tarkentuu tuo mökin tota linjat tuossa. Ja tuosta jos lähetämme ihan tuolta, vetää sitä noin. Tällä tavalla on kätsy tota pikkusen näitä muotoja, se onhan jo tuohon hankkeen, kun se ottaa näitä varjoja tulloo jo niinku luonnostaan. Hiukan turhan kuiva on minun mielestä nyt tämä alapuoli tästä minun kankaasta, mutta ei se mitään. Ei se aina tule semmonen niinku sen alun perin kuvitteloo olevan. Mitäpä siitä? Tehdään semmonen kuin siitä tuntuu. Noin ikkäästi. Ja nyt tässä niin tota mä oon mielenkiintoinen, kun tässä nyt alkaa olla niinku tämmöstä kaarevuutta vähän joka suuntaan. En tiedä näkyykö sitä ollenkaan tuossa kuvassa millään tavalla, mutta joka tapauksessa niin tällä tavalla saadaan niin tehtyä näitä maaston korkeuseroja vähän tähän tuoltakin noin. Tästä niin laskeutuu tämä lumipenkka näin. No ikkästi. Tämmöstä vähän perusmuotoa nyt otetaan tässä vaiheessa. Noin. Ja tuolta tuota napataan vähän tummoa matkaa ja tehdään tämmönen huiskaus tuo. Noin. Ja nyt esimerkiksi tässä olisi mahdollisuutta tehdä niin tämmönen juttu, että otetaan taas kerran tuo pienempi suti. Puhtastetaan pikkusen sitä tuolla ja otetaan siihen tuota ruskeita väriä uudestaan. Vähän vielä noin. Pöystellään tuolla tavalla. Ja nyt ruvetaan tekemään tätä etupuolta tähän muallaukseen. Ja se tapahtuu sillä tavalla, että ruvetaan nyt tekemään tänne vaikkapa nyt sanotaan tämmösiä pusikoita. Vielä kasvaa jotakin juttua ja tehdään tänne. Nyt siinä alkaa jo se pikkunen muotokin näkyä jo hiljalle. Ja
Laitetaan vaikka tänne alaskin vähän tätä puskaosastoa. Tuostahan sitä tullaan pikkuhiljalleen. Noin, niinhän alkaa pikkuhiljaa olla jo kaiken näköistä pientä tapahtumaa. Tällä lailla. Ja nyt kun on tosiaan tuo, varmasti tuo on, tuohon vielä tuommoinen tötsä ja tuonne pannaan vähän, ei näytä niin ankeen tasaiselle kaikki. Kun on talavi, niin se pitää ottaa huomioon kanssa, että lummeen tullut sitten aina näitä varjoja tällä tavalla. Tällä tavalla saadaan sitten tätä maaston muotoja tehtyä. Tuostahan se rupeaa hiljalleen jo homman juju valkenemaan ehkä. Ja jos maaston muoto ei niin kuin miellytä, niin kun vaan ottaa ja muuttaa sitä. Ei siinä ole sen kummempata ättäröintiä tarvii. Näin. Nytpä tämä näyttää tämmöiselle. Tuosta pistetään lunta menemään tuonne päin ensinnä. Lumen maaluominen on aina yhtä jännittävää juttu. Siinä voi tulla vaikka minkä näköisiä hienoja koukeroita ihan niin sanotusti vahingossa. Nythän siinä alkaisi olla tuommoinen perusasetelma. Ja pitäisiköhän se pistää vesakkoa pikkusen tänne päin. Noin. Ja siihenpä voisi ruveta tekemään nyt semmosia niitä highlightteja taas uudelleen. Pesastaa vähän pensseliä. Ylimääräiset pois. Otetaan taas valakeita. Valakeita ja pistetään ihan pikkusen sinne tänne näihin puskiin. Noin, tehdään niinku semmosia värikerroksia. Monessa eri kerroksessa on nuo värit, se on aina semmonen mukava. Ja mittees muuta sitä löytyy tuommoisten vanahojen torppien pihalta. Niin no esimerkiksi sieltä voisi löytyä vaikka aita.
vanha, semmonen vähän jo tosi ränsistynyt, putsatamassa vähän tuota palettia, niin ei ole niin törkyisen olon. Jotain mustoa tuosta. Ja palettiveitellä tuos uudelleen ruvetaan touhuilemaan. Otetaan tuosta vähän väriä. Ja sanotaan nyt vaikka, että tässä olisi ensimmäinen aitatoloppa. Töks. Siihen se tuli. No, pistetään sille tuohon kaveri. Noin, ja sitten voisi esimerkiksi tehdäänpäs tuohon vielä semmoinen pusikkolisse. Tämä on niin hauska, kun näitä pystyy muuttamaan ihan mielensä mukaan, ihan niin kuin haluaa. Tuohon tehdään semmoinen tuota ylöspäin tuota pusikon reunaa tuosta. Noin ikkä. Ja pitäisiköhän siinä pisteen vähän noita vaalennuksia päälle. Täytetään pikkusen. Pikkusen laitetaan. Talavesta kun on kyse, niin sitä voi sitä lunta olla ja niin poispäin. Pistetäänpäs tuohon vielä, niin tehdään tämmönen, että hetkinen, mulla alkaa tumma väri olla. Sluut finito. No, ehkäpä sitä vielä sen verran irtoa. Pannaan tähänkin tämmönen aitatoloppa. Vähän vaan tuommoinen isompi, kun se on nyt lähempänä kuin nuo äskeiset. No, pannaan tuohon vielä toinen. No, kolmaskin vähän niinku se on jo vähän niinku kärsinyt luottotappioita, kun se on ollut kaavan siitä. Ja nyt sitten niin sitä voitais pikkusen korostella. Laitetaan tänne. Ihan vähän väriä näihin sivuihin. Pannaanko tuonnekin ihan semmoinen snadi. Noin. Snadi juttu. Ja sitten mikä on tärkeetä, niin mutta tolopan päätähän ei sua unohtua, luonnollisesti pannaan niihin vähän lunta. Noin. Tuolla tavalla. Nyt niissä on vähän luntakin tuossa. Sitten voidaan ottaa tuo lineri uudestaan käyttöön.
ja pyöritellä oikein hyväksi tuossa tummassa muolissa se ihan märkänä. Ja tehdään vähän piikkilangan tapausta sinne. Ja tuostahan se voisi mennä vaikka tuonne muohan, kun se on vähän jo vänksähtänyt tuo aita ja pistetään tänne. Lisää mustaa, sanoo maailma. Katsotaanpas. Irtoisko sitä tuolta vielä? Tämähän luonnollisesti nyt mennöö kauemmaksi sitten tämä aita, niin sillä ei tarvii näkyäkään ihan niin selkeästi tuon langan. Ja nämähän ei tarvii olla sillä tavalla niinku pilkun tarkasti just. Noin. Kunhan sillä vaan pikkusen näkyy semmosia niinku vivahteita. Nyt sitten voi ruveta ruopimaan siihen kaiken näköisiä tuommosia tikkuja ja oksia ja keppejä. Tapahtuu ihan tällä palettiveitellä esimerkiksi. Taakse voi ihan laittaa pikkusen kaiken näköistä tämmöistä hienoa pientä happeninkiä. Ja sitten mitä voitaisiin tehdä nyt, niin ottaa uudelleen tämä laineri. Ja voitaisiin tehdä vaikka sen ottaa semmosia heiniä. Niitähän monta kertaa olla töröttää. Töröttää siellä sun tiellä. Näin. Siellä on vaikka minkä näköisiä. Tässä kun on ihan vapaat kädet näissä hommissa, että tässä sopii melkein niinku luua tämmöstä ympäristöä, semmoista niinku minä olen aina kaikille sanonut, että mitä minä muollaan, niin minä haluan muolata semmosia kuvia, että niin silloin se on ajaa asiansa, jos sinne tekisi mielmänä sisälle ja kävellä sinne kumpaan. Niin silloin se on niinku minun mielestä ihan siinä. Ja semmosia kuvia minä tosiaan haluan tehdä, että sinne tekisi mielmänä niinku itse sinne kuvan sisään ja kävellä siellä. Että semmoset maisemat minua itseäni kiinnostaa. Tämä kämpä ei varmaan ehkä siinä kamera kuvassa näy juuri mitään, mutta katsellaan sitten kohta tarkemmin noissa lähikuvissa sitä. Otan pikkusen tärpättiä tuohon enemmän. Se on juoksevammaksi tämä hommelin ja noin. Tuollekin muutamat heinät. Talon seinustallakin voisi kasvua vähän tämmösiä tötteröitä. Noin.
Eiköhän se ala olla siinä. Signeeraus vielä tulee alas ja se on valmis. Kamera irti telineestä ja katellaan. Tuolla on tuo aita ja siinä on mökkiä. Semmonen kuva siitä nyt sitten tuli. Toivottavasti jollekulle tässä voisi olla vaikka vähän ideoita, mitä voipi öljyvärillä vaikka tehdä. Tämä on tämmönen helppo perusjuttu, mutta männöitä latolla harjoittelutyöstä. Tässä oli tämmönen sarja. Ei muuta kuin morjens ja iloisiin maalailemisiin.